Kyllä aika paljon. No niin, eli tervetuloa lehdistötilaisuuteen miesten ykkösdivisioona B:n playoffs-ottelu Kristika Turun ja Urabasketin jäljellä. Urabasketin välillä on just loppunut. Tuloksia 82-76 Kristikan voittoon. Meillä on paikalla joukkueiden päävalmentajat Juha Ruohonen ja Jukka Valpola sekä pelaajista Kristikalta Tomi Lommi ja Urasta Jussi Kukkonen. Aloitetaan taas pelaajista. Vapaat kommentit pelistä. Minä ensin. No, mitä tuossa nyt sanoo? Ei mitään jäänyt käteen. Paljon parempi peli kuin se ensimmäinen peli. Pieniä asioita. Tuli varmaan 10 koria tuli Kristikalle sille, että meillä oli ihan älyttömän hyvä puolustus. Sitten tapahtuu yksi nukahus siinä lopussa viimeisen sekunnin kori. Pieniä asioita. Toinen juttu on tuo vapaa heittoprosentti, joka on minipoikatasolla. Pikkasen kun parannetaan, niin tämä sarja kääntyy meille. Yes, Kristikan puolella. Joo, oli taas tiukka matsi ja kävittiin vähän tuolla korin alla liikaa. 17 hyökkäisyä palloa on aika paljon. On, ja sitten vähän liikaa 1 vastaan 1 yritettiin, meidän loppu toi liike. Tosin meillä on 20 syöttöä. Tietyillä hetkillä niin puskettiin liikaa 1 vastaan 1 ja silloin ura pääsi kiri lähelle ja teki tästä taas semmonen ottelu. Meillä oli 10 pisteen johto, se peli piti siihen tappaa, ei onnistuttu. Miten sitten pelaajina tää oli teidän 3. matsi 5 päivään? Tuntuuko kropassa jo minkä verran ja pitäisi taas parin päivän päästä tai ylihuomenna painaa? No ei ainakaan mulla henkilökohtaisesti 10 minuuttia pelailee. Ei vaan kyllä ihan varmasti jokaisella alkaa tuntumaan. Se alkaa menee niin kuin mentaaliselle puolelle, kumpi väsähtää ensin. Usein kun alkaa väsyttää, niin se fokus katoaa siitä tekemisestä. Saa nähdä kumman se katoaa ensin. No, tietenkin alkaa pikkuhiljaa painaa paljon minuutteja, mutta sen takia tässä on koko alkukausi reenattu, että nyt oltaan huippukunnossa ja ei sit kyllä nää playerit jaksaa painaa vaikka väsyneenä. Onko pelaajille kysymyksiä vielä? Sanois Tomi nyt siitä, kummones kaveri toi Watson on puolustettava? Paljon saa juosta ainakin perässä tai mukana. Joo, ei se nyt hirveän mukavaa, mutta en ketään tuo puolustaa tosin. Se on fyysinen ja vahva jässikkä. Täytyy jotain keksiä siihen. On aika hyvin sait pysähtymään joka tapauksessa, vaikka teki 20 pintaa. No joo, kyllä mä Jarvi puolustin sitä, että siinä oli ainakin aika vaikeita heittoja. Sai vapaitakin, mutta oli se. Jos pelaajille ei ole muuta, niin päästään teidät verryttelemään. Kiitos. Kiitos. Tiistaina. No niin, sitten Jukka Valpola saa aloittaa. Mitkä fiilikset? Anna tulla. Huonot fiilikset. No ei, siis oltiin tänään niin kuin Jussi sanoi, että oltiin parempi, koska se ensimmäinen peli oli keskiviikkona täällä, mutta silti niin kuin puolustus parantunut niin kuin askel askeleelta ja sitten nämä pienet asiat, yksittäiset nukahdukset, heittokello soidessa tulee joku pieni yksittäinen nukahdus, mistä Kristika rokottaa aika kovalla hinnalla ja se niin kuin syö ennen kaikkea. Toki me ollaan niin kuin aika hyvin päästy sen yli mutta se syö sitä puolustusta aika paljon, kun viimeisellä sekunnilla saat joka kerta joudut kaivaa sen pallon sieltä korista. Ja niin jos Tomi sanoisi, että heillä meni 1 vastaan 1 pomputteluksi, niin kyllä se meni meilläkin aika pitkälle. Takamiehet vuorottelee, pomputtelee palloa ja pyrkii voittaa 1 vastaan 1. Että ei se ole se tapa, millä me saadaan niin parhaita heiton valintoja. Ja se ehkä näkyy taas, no nyt on 2 pisteen heittoprosentti ihan kohtalainen, mutta 3 pisteen heittoprosentti niin ei tule niin luonnollisia 3 pisteen heittovalintoja suoraan syötöstä ajojen jälkeen.
Vieraissakin tuo 3 pisteen heittoprosentti pitäisi olla vähän korkeampi, jos haluaa näistä peleistä taistella voitosta. Ja taisteluilme oli hyvä. Se niinku, eikä toisella puolella näkyy näissä niinku levypallotilanteissa. Kristika sai toisella puolella 5 hyökkäyslevypalloa ja me tarvittiin saada nyt tulkoon musta enemmän kuitenkin. Ja se on tärkeä asia, mitä pidemmän sarjan menee, niin taisteluilman pitää olla kohdillaan, jos haluaa nämä pelit sit loppujen lopuksi voittaa. Yes. Ronde, tyytyväinen valmentaja. Totta kai voittoa pitää aina olla tyytyväinen. Sitä oli vähän, siis jollain tavalla niin playoffissa, niin tässä vaiheessa se peli on molemmilta ehkä se väsyneen peli tietyllä tapaa. Tästä tulee, jos jossain, niin tästä tulee se väsymys iskee ja sitten seuraava pelistä on jo taas vähän helpompi. Väsyneitä kyllä, mutta vähän helpompi. Ja tietyllä tapaa me oltiin, ura pääsi vähän liian helposti niin 3-4 metrin levypalloihin. Me joutui joukkueena valmiit tekemään töitä loppuun asti. Ura pääsi niihin ja sai niistä sitä 2-3 palloa. Ja totta kai levypallopelaaminen ylipäätään Harris oli aika vahva tänään levypalloissa. Niin siihen varmasti tullaan kiinnittämään taas seuraavaksi huomiota vähän enemmän. Mutta tämä on pieniä juttuja, yksittäisiä asioita, mitä siellä tapahtuu. Pallon liike, pelaajien 1 vastaan 1 tilanteet, vaikka se välillä menee vähän siihen puuroon 1 vastaan 1, niin meni meidän, niin meni Urallakin. Mut kumpi jaksaa toteuttaa sitä omaa juttuaan läpi pelin väsyneenäkin, niin on tässä sarjassa kyllä vahvoilla. Nyt tässä kohtaa kautta ja sarjaa molemmat joukkueet tuntee toisensa aika hyvin, pelaajat ja taktiikat ja oikeastaan kaiken varmaan mitä voi toisesta tietää. Onko tässä aikaa ylihuomenna seuraava peli? Onko aikaa tehdä jotain taktisia muutoksia, koska meillä tulisi yllätyksiä vai samoilla mennään loppuun asti? No perjantai sanoisi, että kumpikaan keksin hokkuspokkusta, varmaan pitää keksiä. No ei tämmönen 6 pisteen tappio, niin paljon ei tarvii asioita, mutta jotain pieniä yksittäisiä asioita pystyy käymään läpi ja sitten saa nähdä muuttaako vai eikä muuta. Aikaa siihen riittävästi on vastaus. No varmasti voidaan jotain miettiä ja mietitäänkin ja tullaan ehkä tekemäänkin, mutta ei näissä ei semmoista Taniaa ikävä kyllä löydy hatusta, että yhtäkkiä tästä jotain muuta, mitä koko kauden on tehty, molemmat joukkueet tehnyt tiettyjä asioita, niin ei se, mä haluan nähdä sitten sen taikurin, ketä sen kaniselta nappasee, joka niin pystyy jotain oikein kunnolla yllättämään. Niin. Totta kai siis pieniä asioita varmasti tullaan tekemään, varmasti tekee Jukkakin oman joukkueen kanssa, se on ihan selvä asia, mutta ei sieltä mitään, ei tätä lajia tarvitse uudestaan keksiä. Ja pelaajat tässä sanoo, että ei paina jaloissa. Valmentajille oletko se samaa mieltä, että pelaajille ei paina yhtään jaloissa? Ei, kyllä se varmaan on niinku just näin, että henkinen mielentila se on enemmän kuin fyysinen väsymys. Kyllä niinku avaa tärkeitä avainroolissa olevat pelaajat pelaa isoimmin, mutta ei siitä pääse mihinkään. Ja jätkät näyttää olevan kaikki hyvässä kunnossa. Mikäs siinä? Niin siis nimenomaan meillä on molemmilla joukkueilla, jos minuutteja katsoo, niin siinä on 1-2 minuutin heitto suuntaan tai toiseen, mutta kyllä tässä niin aika avainpelaajia tällä hetkellä mennään molemmat joukkueet. Niin, ja mä uskon, ihan yhtä lailla, yhtä väsyneitä jalkoja varmaan tulee olemaan puolia ja toisin. Ja mikä on Aaltosen tilanne? Onko hän teidän kanihatusta tiistaina? Ehkä. Day by day. Ei pysty sanomaan. Sitten kysymyksiä. Kiitos. Ei oo. Ei oo. No niin hyvä. Muilla? Ei. Kiitoksia.